No niin, terveisiä Tuffalle ja miksei mammallekin osiossa, niin näytetään millainen meidän laituri on. Eikä olla meidän saunan rappusten yläpäässä. Ja siellä on meidän laituri. Se on semmoinen, minkä Tuffa aikoinaan on tehnyt, mutta se oli vaan sitten vähän niin kuin puusta tehty. Ja nyt siihen on tehty betonia ja vähän tuotu muutama kivi lisää. Mitta on yhteensä 34 metriä ja se on niinku ihan yhtä pitkä, mihin Tuffa aikoinaan sen tehnyt. Tää on tämmönen, onko tää nyt metri leveä tää betoni? Ja tää on tämmöiset askeleet aina niinku, et ei, kaikki on ihan niinku suhteellisen vaaterissa, että aina tulee askelma kun loppuu. Sitten tähän on tuotu niin tämmöiset kivet reunalle, ettei aallot syö tätä betonia. Ja sitten tuommoinen askelkivikin on tuohon tehty. Mä sanon, että se on mun hautakivi, mutta ei sitä otettu vielä siihen käyttöön. Uudet toiset rappuset. Nämä on oikeastaan ihan kivakin astua. Noin. Sitten täällä on tää laiturin alla on tämmönen, että pääsee vähän vesi vaihtuu tässä. Niin, tommonen onkalo silta. Ja aika hyvin se kerää tähän tää hiekkaa, kun tässä on tää kivimuuri. Eikä nyt vasta tullaan niinku veteen periaatteessa. Tähän tuotiin nyt niin tuotiin vähän hiekkaa tähän näin, jos se menisi tuosta läpi ja vähän tiivistäisi, että siellä ei olisi niin paljon kaikkia aukkoja. Eikä metri leveä tää laituri ja sitten tässä on tää kivikko, niin toi harja on 1,40 m. Niin se on aika iso sekin ja sitten on vielä tuolla veden alla on aika paljon. Näkyy sitä. Sitten täällä on tää Tuffan tekemä tää betonijuttu. Tää on 2004 tehty tää. Tää on tämmönen, että tää vähän mun mielestä tää keikkaa. Eikö tää on mahdettu vaateri aikoinaan tehdä? Tää on savipohja, niin jos se savi on rikki mennyt, niin sit se vähän keikkaa. Ja sit tää on pikkupojalle tärkeetä Karin tekemä. Toi veneen kiihdytyskohta. Tää reuna on tässä niin suhteellisen terävä, että tähän pääsee veneellä. Ja sit niin tästä on nyt tehty tänä vuonna sit niin, että tästä pääsee kulkemaan. Ei ole varmaan täydessä leveydessänsä, mutta tällä hetkellä tää on nyt ihan hyvä, että tästä pääsee edes kulkemaan. Aika hyvin nyt nämä on laittu sillä, että nämä ei kauheasti keinu nämä kivet. Nyt nämä ei ole märkiä, niin nämä ei ole liukkauta, mutta varmaan on liukkaita sitten kun on märkiä. Sitten ollaan täällä. Tää oli tehty 2006 vuonna. Tää betonijuttu. Niin ollaan tällä. Eikä Tuffa on tehnyt tämän vielä. Sitten täällä on niin ympärillä kiviä. Sitten tässä on tää betoni, minkä Tuffa aikoinaan tehnyt. Musta on tehty maissa tuotu talvella tähän. Tää kaataa tonne päin, että se tulee tää väli aina suurenee. Siihen on yritetty laittaa kiviä siihen juurelle. Mutta ei ne pidä sitä vielä tarpeeksi. Se on tommonen. Ja sit niin tuolla on sitten meidän venelaituri. Ja sitten tuolta ihan ei näy mantereella, niin mantereen paikka. Mut pienen mutkan takana sielläkin ollaan. Tämmönen. Oli terveisiä Tuffalle ja miksei mammallekin.